Moi! Mä oon tässä julkaissut YouTubeeni Metatron juorukerho videon ja muutamia storyin Instaankin. Tässä on näkynyt semmosia juttuja, omituisia juttuja. On semmonen juttu ihmisillä täällä monilla, aika todella monella. Haluavat apua antaa jollekin, mihin ei ikinä, mistä ne ei tiedä edes. Mutta ei mulle. Mulle ei oo sanonut, että tarvitko apua semmoista ihmistä, ketä en edes tunne. He eivät sano mulle, että tarvitko apua, koska en tarvitse. En oo semmonen, joka tarvii apua. En tarvi apua, mä kommentoin. Ja siitä sitten voit nämä tyypit ottaa apua. Siis ei apua, vaan saa paniikkohtauksia tietysti. Apua ei saa sille, että tulee lopun elämän love light-olotila. Tyhjä tietoisuuden tila, mikä on psykoottinen tila. Tyhjät silmät, tyhjä seinään puhuu, kävellä kuin tyhjä pää, puhuu ihmisille kuin tyhjä seinää, puhuu miehillensä, naisillensä kuin tyhjää seinää, muka miehille, muka naisille. Manipuloitu, molemmat, kaikki, ystävät, tärkeät ystävät. Mä en edes tiedä niistä mitään. Joku vuosi katoin niitä ja katsoin, että okei, semmoista touhuu täällä. Nyt sitten musiikki on ollut tämmöstä täällä, että koneistahan ne jotkut tulee. Sitten nämä shamaanilaulut on musta magia kone. Musta magiaa. En edes halua sanoa sanaa kone, kun voi olla paniikkohtaukset partaalla. Palo auki samanitar ystävättäret loistavalla tutkimisymmärryksellä. Ja on myös tässä viime aikoina, en tiedä mikä ihme kävi, olin kännykällä hetken pois. Hirveä show. Perusjuttuu kun ei oo kännykällä. Kun helvettiäks saa kännykkää tuijottaa 247? Eiks täällä ole muuta elämää? Täällä on talvi, mulla ei yhtään vittu kylmä. Tää voisi olla teepaidalla melkein jo. Nyt on sitten meneillään Keinoenkeli ohjelma aika monella. Mikä se on? Vähän kerron tästä. En kerro melkein mitään, mutta se on semmonen, että luulee ja kuvittelee, että nyt tämmöstä asiaa ihminen sanoo, mutta ei sanokaan. Heti olettaa kaiken, mitä näkee tuolla jossain, vaikka ihan tosta kyltistä, tuossa autoradalla ja päiväkodin ovista. Keinoenkeli show menee heti ja sanoo, että ai jaa, tämmöistä tämä elämä onkin ollut 30 vuotta, mutta ei oo. Semmoista mulla tällä kertaa. Kiitos paljon.